No niin, tänään on Markus Nutivaaran juhlapäivä ja juhlaottelu. All Stars Charity Golf Oulu vastaan Ahmat All Stars ja Markus Nutivaara täällä haastattelupisteessä. Nuti, miltä se nyt tuntuu tulla takas tänne sinne, mistä kaikki on alkanut? No tossa oikeastaan eilen kavereiden kanssa spekuloitiin, kun aina kun tulee tänne halliin sisään on se tietty haju, se jää, se tunnelma, niin sen kun haistaa, niin heti niin kipinöi aivoissa, että hei, täällä tultiin tekemään tätä. Kaikki muistot tulee tämmöiset, että tää on tosi hieno ja joka ikinen askel, mitä mä otan tuolla jäällä, niin se on kyllä vitsi kuin hieno. Hei, sulla on hieno ura takana. NHL:ssä pitkä ura ja maajoukkueessa ja SM-liigassa Suomen mestaruus. Tänään sun numero nousee tonne jäähallin kattoon. Minkälaisia fiiliksiä se herättää? Aika uusia fiiliksiä. Että ja Ahmat teki eka maali toki. Taisi jää siihen. Mutta hienoja fiiliksiä. En mä osaa vielä kuvitella minkälaista se on. Kun näkee sen oman nimen tuolla, varmasti iso juttu ja en mä parempaa kunniaa vois. Hei Mape, nauti päivästäsi ja tsemppiä peliin. Mehän kentälle, kun näköjään Ahmat kavensi, niin sua tarvitaan tuolla näköjään. Pitää lähteä korvaamaan. Yes. Yes.